Heippa hei ja tervetuloa kanavalle. Viime viikolla ei tullut videoa, koska mä en vaan jaksanut kuvata sitä, tai siis mä en jaksanut editoida sitä. Tässä on nyt miltä sitten tämä kuluva viikko nyt tällä hetkellä näyttää. Mutta nyt mennään tälle viikolle, eli siis ensi viikolle, joka on mun keskimmäisen pojan synttäriviikko. Hän täyttää 12 sunnuntaina. Ja hän valkkasi sit mun stasheista nää tarrat. Mulla on nyt ollut tosi tiukalla nosebendillä sen Black Fridayn jälkeen, niin mä en oo tilannut hirveästi, tai siis yhtään, mitään talvitarroja, koska mä aloitin sen Black Fridayn ihan vähän liian aikaisin. Ei, vaan nosebendin. Mun sanat menee ihan sekaisin. Mä aloitin nosebendin vähän turhan aikaisin. Mä en tajunnut, että mulla ei ole tarpeeksi talvikittejä. Niin mä kaivoin sitten stasheista erilaisia mahdollisuuksia kitteihin. Niin hän valitsi nyt sitten nämä. Mulla on kitin jäämät semmosesta kaupasta kuin Lily Pink Prince. Tää on mennyt jo pari vuotta sitten kiinni tää kauppa. Mut tää on yksi OG-kaupoista, mistä mä rupesin tilaamaan tarroja, kun mä olen 2015 ruvennut planneroimaan tarroille tarrojen kanssa. Ja tää oli yksi mun lempparikaupoista, mutta siitä on jäljellä tämmösiä. Ja sitten mä stasheista kaivoin kaksi fullboxia. Tää on joku tosi tosi vanha Thunderbird design ja tästä mä en oo ihan sata varma, koska mä en tunnista tätä tarralaatua. Tää on vähän meni yli tohon tarton paperin päälle, mutta mä en tunnista, että mistä kaupasta tää on. Mut mä oon siihen ite lisännyt tommosia sinisiä foilipilkkuja jollain Tigerin semmosella jutulla. Mutta tommoset. Sitten mulla on alavasia, kaksi suikaletta. Tommosia jonkinnäköisiä suikaletta, muutama leiveli. Ääntä varmaan saattaa nyt kuulua, koska ulko-ovi aukes. Yksi puoliboksi, mikä on vähän hassu, mutta siis yksi puoliboksi. Yksi tommonen fullboksi, missä lukee Merry Christmas, jota mä en tietenkään nyt obviously aio käyttää. Muutama tehtävälista. Otsikoita, pikkujuttuja, leijeröintiin tommosia ja sit kaksi fullboxia, joista toisessa lukee Let It Snow. Varmaan sait hirveästi selvää. Let It Snow, Let It Snow. Menipäs se. Huhuu. Ja sitten on tommonen joku bambi siinä. Nää on muistaakseni Strawberry Lime Designin jotain freebie-juttuja. Ja sit mulla on, älkää välittäkää, että lukee Student Planning, mut siis Stella Bow Sticky Cone, tämmönen poikateemainen synttärikitti, mistä on just oikeita näitä sinisen sävyjä, niin siellä oli glitterisuikaleita ja noita tommosia bokseja tuolla. Täällä on numeroilmapalloja, mä saan sieltä 12, ja sitten siellä on muutama tommonen deko, ja sitten on tehtävälistoja ja muita tommosia. Sitten on tältä sivulta nyt hirveästi on mitään käytetty. Otsikoita ja pikkujuttuja, jos mä tarviin lisää bokseja, niin mä saan sitten stäkättyä noita. Tämmönen vähän turhan näköinen arkki. Ja sitten on lisää tehtävälistoja. Mä luulen, että mä muutaman näistä leikkaan, koska näistä on holofoilia. Niin sais vähän jotain ekstraa. Tällä viikolla tulee näkymään nyt sinistä ja holofoilia. Mulla on Sadie Sticker sieltä päivien peittotarrat, niin se on tommosia konfetteja. Mä ajattelin, että ne vois olla aika kiva. Ja sitten on tommosia suikaleita. Ja sitten mä ajattelin, että mulla on tämmöstä turkoosin sinistä. Toi nyt näyttäisi kameralla, toi väri täysin oikeana, mutta tuommoista foilia, niin mä ajattelin, että niitä voisi laittaa noiden glitterisuikaleiden päälle ja muutaman fullboxin päälle sitten sinistä tuommoista ja alavasin päälle sinisiä rusetteja, en mä oo ihan sata varma. Mulla on tossa vielä jotain, mutta katsotaan mitä mä noista sit saan käytettyä. Meillä nyt, me ei juhlisteta, tai siis ei kutsuta ihmisiä kylään tänä viikonloppuna, vaan vasta seuraavana viikonloppuna, koska me halutaan nyt vaan keskittyä meidän lapseen niin kuin sillä tavalla, että ollaan vaan perheen kesken, niin mä saan kakkua sitten kaksi kertaa. Mut joo, ruvetaan nyt hommiin ja ruvetaan tähän, että jos mä saisin, sä näet tämän videon, jos mä saan tän editoitua. Mutta nyt mennään Voiskon puolelle. Heippa vaan Voiskon puolelta ja ihan ensimmäisenä alavasit tonne paikoilleen. Ne oli melko korkeat, mutta mä en jaksanut ruveta lyhentämään tai madaltamaan niitä, joten mä annoin niiden vaan olla, koska tää tuleva viikko ei oo mitenkään super mega kiireinen, niin mä en jää kaipaamaan paria milliä, mikä siinä oli liian paljon. Mä olin ottanut tuohon sivuun itselleni jotain Simply Gildedin tumman sinistä hopeafoilottua 5 millistä teippiä. Mä ajattelin, että mä käytän sitä tässä
aukeamassa, mutta se ei sitten ollutkaan ihan kauhean hyvä väri. Se oli tosi tosi tummaa, joten mä sitten ihan loppuvaiheessa löysin jotain Simply Gilded'iltä jotain sinistä, mitä mä sitten laitoin tohon. Mä en ole ihan sata varma, että sopiiko sekään noihin väreihin, mutta mä yritän joka viikko aina vähän jotain noista vaseista saada käytettyä, mutta niin, mä en tiedä mihin tää liittyy, koska sitä vasia ei ikinä näkynyt, mutta mä haluaisin vain kertoa teille, että mä otin kyllä sinistä vasiteippiä, että mä olisin voinut vetää sitä aukeamaan, mutta se ei vaan sopinut. Joka toiselle päivälle mä laitoin tommosen holofoilatun suikaleen ja sitten joka toiselle päivälle tommosen glitterisuikaleen. Ja sunnuntaina tosiaan on pojan synttärit, niin mä käytin siihen tommosen Happy Sherpa Paperin palleron. Mä koristelen sen sitten tuolla videon lopussa, näette ihan kohta, että mitä mä sille teen. Maanantain mä aloitan fullboxilla, koska maanantai tulee niin tarpeeseen. Tää viikonloppu on ollut tosi rankka, siis ei, niinku, ei ole tapahtunut mitään, mutta siis kyllä te tiedätte. Joskus ne viikonloput on vaan tosi rankkoja. Tarvii lomaa viikonlopusta. Mä laitoin tämmöisen kahvikoneen tohon noin, että jos mä tekisin vaikka itseäni kahvin maanantaina, ja jos en, niin ehkä mä teen sitten jotain muuta. Tai mä odotan, että mun mies tulee illalla työstä kotia tekee mulle iltakahvin. En tiedä. Mulla on muutama kirjaston kirja lainassa, ne mun pitäisi saada luettua ne. Joten mä yritän muistutella itseäni tuollaisilla kirja-ikoneilla, että jos vaikka saisin luettua, katsotaan. Tiistaille mä laitoin pitkän tehtävälistan, että jos vaikka tällä viikolla menisi noiden tehtävälistan tehtävien kanssa vähän paremmin, tällä viikolla ei mennyt kauhean hyvin, mutta sitten taas edellisviikolla meni tosi tosi hyvin, mä olin tosi tuottelias. Keskiviikko aamuisin meillä on tapana tuon mun keskimmäisen pojan kanssa tehdä ruokalista, koska hän aloittaa koulu vasta 10.30, niin meillä on siinä sitä hyvää aikaa ihan vaan kahdestaan hengata ja tehdä ruokalistaa, niin mä merkkasin sen tällekin viikolle. Hän kertoi kyllä jo, että mitä hän haluaa synttäreinään syödä, mutta onhan tuossa muitakin päiviä vielä, mitkä pitää sitten suunnitella. Mut joo, en mä tiedä, mitä mä olin sanomassa. Jotain mä tuossa äsken katsoin, mutta en mä enää muista, mitä se oli. Torstaina olisi ruokakauppapäivä, paitsi jos on ihan hirveä keli, niin en mä kyllä sitten halua lähteä yhtään mihinkään. Mä inhoon ajaa tuolla talvella. Mä inhoon talviajamista. Mun ajokoulu ajoittui kesäaikaan ja siihen aikaan, kun rupesi olla pimeätä ja joskus sato vettä. Mutta talviajo ei ollut ollenkaan autokoulun aikana, muuta kuin se yksi semmoinen, mitenköhän mä sanoisin, että mulla meni siihen ehkä joku 25 minuuttia siellä autokoulussa simulaattorissa ajaa liukkaalla. Mä en käynyt missään radalla siis fyysisesti ajamassa, vaan mä kävin ainoastaan simulaattoriajossa hoitamassa talviajamisen. Ja se ei ollut kyllä yhtään realistista, eikä tuntunut niinku yhtään samalta nyt, kun on ajellut tuolla oikeilla teillä. On vähän ollut semmoista mystistä. Mutta en ole törmännyt mihinkään, ei ole ollut mitään läheltä piti tilanteita, mutta melkoista älisemistä se siellä autossa istuminen on, koska eihän sitä nyt voi vaan hiljaa istua ja ajaa rauhassa, vaan pitää märistä ja älistä siellä samalla, kun liikkuu tuolla. Mä en tiedä, mitä me tehdään viikonloppuna, mutta mä laitoin sinne tommosen yhden boksin, että jos jotakin tehtäis, en tiedä. Tosiaan noita vasheja, mitä mä otin, niin näkyy noissa Happy Sherpa Paperin bokseista, ja sitten tosiaan 12 merkkasin tonne, koska sen verran se poikainen täyttää. Tässä on nyt koko aukeama, ja sinne meni ihan kivasti tuota foilia, ja kaikki tarrat, mitä jäi jäljelle. Musta tuntuu, että mä en saa ikinä koskaan käytettyä näitä kaikkia tarroja, niitä on niin paljon. Mut joo. Toivottavasti sulla alkaa viikko hyvin. Me nähdään taas pian. Heippa!